Suomen MM-rallin avauspäivä oli Mikko Hirvosen ja Jari-Matti Latvalan osalta epäonninen. Säätila haittasi kärkipaikasta taistelleen Hirvosen menoa ja Latvalan menestystoiveet kariutuivat ajovirheeseen ja lopulta keskeytykseen. Jari-Matti Latvala ehtii lennättää soraa vauhdikkaasti vain 10 kilometriä. Ajovirhe toisella erikoiskokeella katkaisee tylysti haaveet voittotaistelusta. Mä oon kahtena viime vuonna löysännyt alussa ja mä en ole ikinä saanut sitä kiinni, sitä menetettyä aikaa. Mä lähdin sinne torittuun sillä mielellä, että nyt ei sitä enää sitä anneta, sitä tasotusta. Toi perä ei pysynyt, mä en saanut pysymään sitä sen nypyllä. Niin pikkusen nostatti perää ja siitä vähän leveäksi ruohikkoon ja ruohissa oli kauhea kivi. Mutta se riikkuu tukivarren 2 paikkaa. Latvala ja kartturi Miikka Anttila yrittävät sinnitellä ja soveltaa, mutta katkenneet tukivarret pakottavat lopulta keskeyttämään. Mikko Hirvonen aloittaa vauhdikkaasti ja jakaa kilpailun kärkipaikan 3 erikoiskokeen jälkeen. Missään kohtaa ei varmaan pystytä rykäsemään iso eroa, mutta tässä vaiheessa on tyytyväinen, että ollaan lähellä ja ei ole tosiaan ihan kaikkia vielä pistetty peliin, että semmoista riskiä ei ole vielä ruvettu ottaa, niin siinä mielessä on ihan tyytyväinen. Jos nyt ei olla johossa tämän päivän jälkeen, niin ei ole mikään iso pettymys, mutta tällainen kun ollaan iskuetäisyydellä, niin siihen pyritään. Ukkoskuuro kuitenkin sotkee jälkipään lähtöpaikan valinneen Hirvosen menoa päivän viimeisellä varsinaisella erikoiskokeella. Ennen illan yleisöerikoiskoetta johtopaikkaa pitää yllättäjää Belgian Thierry Neuville 2 sekunnin erolla Mats Östbergiin ja Sébastien Ogieriin. Juho Hänninen 4. vajaat 12 sekuntia kärjestä. 5. pudonnut Hirvonen on 13 sekunnin päässä Neuvillestä. We are only on the beginning of the rally. The stages were quite short until now. I'm sure when the stages get longer and more difficult, I will have much more difficulty.